Suomi on täynnä metsää, mutta kuka osaa jalostaa sitä tuotteiksi ja järkevään hintaan? Pitää tehdä laatua, jotakin arvokasta ja pysyvää. On se puu vaan niin hieno materiaali. Tiesitkö, että Lahden ammattikorkeakoulussa järjestetään puutekniikan opetusta? Puutekniikan insinöörit voivat työllistyä vaikkapa huonekalu- ja rakennusteollisuuteen tai puurakentamiseen. Töitä alalla tulee riittämään, sillä Suomi tarvitsee puutekniikan insinöörejä. Valmistuneille on luvassa johto- ja suunnittelutehtäviä puutuotteiden parissa. Opiskelussa tutustutaan puutekniikkaan aina puun hakkuusta, lopputuotteen suunnitteluun ja valmistuksen saloihin sekä markkinointiin. Opit ymmärtämään puutuotteiden valmistustekniikat. Kas näin. Uran alku voi tuoda tullessaan myös esimiestehtäviä tuotannon puolella. Puutuoteteollisuuden alalla insinööri toimii kuitenkin yleensä kehitys- ja johtotehtävissä, suunnittelu- tai markkinointitehtävissä. Tekniikan osaaminen mahdollistaa muun muassa tällaisen tuolin valmistamisen. Lahden ammattikorkeakoulu ei tyydy vain opettamiseen, vaan opiskelijat ovat merkittävässä roolissa innovaatioiden syntymisessä. Opiskelijat ovat toteuttaneet mielenkiintoisia projekteja, kuten esimerkiksi tämä aaltoileva seinäpaneeli. Tai vaikkapa tämä iPadin kuori. Koulutus painottuu käytännön ongelmien ratkaisuun sekä tekemällä oppimiseen, esimerkiksi yhteistyöprojekteissa yritysten kanssa. On se tekniikka ihmeellistä. Ja kohta tämäkin on puuta. Mutta sinähän suunnittelet jotain vielä hienompaa. Me insinöörit olemme katoava luonnonvara, mutta onneksi olemme myös uusiutuvia. Meitä tuotetaan Lahden ammattikorkeakoulun prosessi- ja materiaalitekniikan linjalla. Jos puurakentaminen, kalustebisnes, huippuhommat tai johtotehtävät alkoivat kiinnostaa, tai vaikka eivät vielä kiinnostaisikaan, niin tutustu ihmeessä lisää osoitteessa www.puutekniikka.info. Niin hyvää puuta.